Moi! Tämä video on erittäin pitkä, joten pahoittelen siitä. Mutta mä oletan, että sua kiinnostaa mun meikkikokoelma, jos sä katsot tätä. Koska jos sua ei kiinnosta, ja mä tiedän, että tästä tulee ihan sikkä pitkä, vaikka mä koitin olla kuinka nopea tahansa, niin mulla on oikeasti näitä tosi paljon, ja sen takia mulla kesti. Joten jos et halua katsoa pitkää tylsää videota kosmetiikasta, niin älä katso. Koska tää tulee olemaan sulle niin tylsää, tässä ei tule mitään hauskaa. Tässä ei näy edes mun tyhmä naamani, vaan tässä on ihan tasan tarkkaa vaan meikkejä. Ja mitäs muuta? Niin, se piti sanoa tähän vielä myöskin, että please, ennen kuin kirjoitat sen, miten sulla voi olla noin paljon meikkejä, tai miten sä ajattelit saada noin kaikki käytettyä, miten sulla on varaa noihin kaikkiin asioihin, niin miettikää tätä asiaa hetken. Mä teen tätä työkseni. Elikkä siis mä olen tehnyt jo kauan, no kuitenkin jonkin aikaa jo tätä meikkaajan hommaa työkseni. Mä teen videoita työkseni, harrastuksikseni. Mä käyn koulua, jossa mä tuun valmistumaan maskeeraaja meikkaajaksi, joten mä tarviin näitä tavaroita niin kuin joka päivä. Ja niin. Se on yksi syy, miksi mulla on näitä näin paljon. Ja toinen asia, mä en ole ostanut näitä kaikkia todellakaan kerralla. Jos joku on katsonut sen mun aikaisemman videon mun meikkikokoelmista, niin niissä on samoja asioita, koska mulla on edelleen niitä samoja asioita. Koska meikit ei vanhene niin nopeasti. Joten siis, mä en ole todellakaan ostanut näitä kerralla. Tosi pienen osan mä oon saanut, mutta suurimman osan mä oon itse ostanut. Ja joo. Eli please ottakaa huomioon nämä asiat ennen kuin kommentoitte jotain, että ei mulla ainakaan ole noin isoa meikkikokoelmaa. Ei tietenkään, koska te teette tätä työksenne. Muistakaa se. Ja jos teillä on yhtä iso meikkikokoelma, se on mun mielestä ihan okei, koska sit sua kiinnostaa ilmeisesti meikit tosi paljon. Ja yleensäkin tämä meikkiala kehittyy tosi nopeasti, joten siinä on syykin, minkä takia niitä on paljon, koska tulee koko ajan kaikkea kivaa ja uutta. Ja näin edespäin. Joo. Aika pitkä intro myöskin, pahoittelen. Toivottavasti tykkäätte tästä videosta, että keitä oikeasti kiinnostaa tämä asia. Ja joo, mennään tutkimaan mun erittäin sekavaa meikkikokoelmaa. Elikkä aloitetaan vaikka tästä kulmasta. Tässä on mun kaikki paletit. Ja huulten rajaus kautta rajauskynät, irtopuuteri ja siveltimet, tai osa niistä. Elikkä nämä tässä on suurin piirtein kaikki mun huultenrajaussiveltimet. Täältä löytyy myös eyeliner-siveltimiä. No, en mä nyt viitsi näitä yksitellen alkaa selittelemään, mutta täältä löytyy kajaleita, kuin myös sitten tosiaan niitä huultenrajauskyniä. Suurin osa on punertavia. Ja sitten mustia rajauskyniä. Ja tämä purkki on tosiaan tiimarista silloin, kun niillä oli ne alet. Niin nämä on ilmeisesti jotain muovimukeja. Mutta mä ajattelin, että mä ostin näitä kaksia. Että mä pistän nämä tämmöisiksi telineiksi. Sitten samalla kun juteltiin noi kynät, niin voitaisiin jutella nämä toinen tämmöinen samanlainen. Eli siis tässä on mun huulikiillot suurin piirtein. Ja näitäkin täältä nyt löytyy vähän pari eri merkkiä, eli esimerkiksi mulla on täällä yksi NYXin tää tumman violetin punainen plum sävy huulikiilto. Ja sitten loput on yksi Rimmelin Apocalypse huulikiilto, ihan punainen Big Bang sävy. Ja mitäs muuta mainittavaa. Ja täältä löytyy kaksi tämmöistä vähän kalliimpaa, jotka mä olen molemmat ostanut Alesta. Eli siis nämä on Yves Saint Laurentin kaksi tämmöistä huulipunaa kautta huulisävyä. Siis ne niinku värjää sun oman huulen tämän sävyiseksi. Ja on tosi pysyviä. Nämä on siis tosi pysyviä. Näistä jää kauheat siis niinku pinttymät huuliin, kun näitä käyttää. Mutta ei vähän tarvitse kauheasti lisäillä. Ja tämä punainen sävy on numero 10 ja tämä on sävy 16. Elikkä nämä on mun suurin osa lemppareita. Rimmeliltä löytyy tämmönen
Nude, ja tämän nimikin on Nude Delight. Tosi hyvän sävyne. Saisin taas tarkennettua oikeaan kohtaan. Sävy 700. Tosi kiva. Tykkään erityisen paljon. Sitten löytyy aika paljon Maybellinin huulipunia multa. Tää mä ostin viime kesänä. 906 ja Hot Plum sävy. Ja tää on tämmönen neon violetti kautta fuksia. Ja siihen samaan sarjaan mä ostin L'Orealilta tämmösen Intense Blonde sarjasta sävyn 373. Ja tää oli Magnetic Coral. Ja tää on niinkun neon korallisävy. Ja tykkään niistä molemmista erittäin paljon kesällä. Sitten mulla on yksi Grimasin huulipuna, mulla on toinenkin, mutta mä oon hukannut sen johonkin. Tää on tämmönen matta tummanpunainen sävyä tällä, ei muistaakseni jo. Alkan tässä. Maybelliniltä lisää. Ostin Alesta tämmönen Cosmo Pink 160 sävy. Tää on tämmönen neutraali sävy, mitä periaatteessa voisi käyttää joka päivä. Eli tämmönen vähän, en mä nyt keksi tätä sävyn nimeä, mutta tämmönen tosi oman huulen värinen, vähän ehkä paranneltu sävy siitä. Sitten on tää, minkä mä oon ostanut aikoja sitten. Tämmönen ihana pinkki, missä on glitteriä, aika vähän pigmenttiä, numero 103. Ja tää oli Iridescent Diamond sävyn nimi. Tämmönen. Ja sitten mulla on myös yksi Make Up Storen huulipuna. Tää on mun ensimmäinen kunnon punainen huulipuna. Eli siis tämä on tämmönen, ja tää oli Sweetheart sävy. Ja tää on siis ihan niin kunnon punainen punainen. Ettei semmonen tummanpunainen niin kuin se näyttää tosta. Sopii kaikille. Tämä sain Livboxista. Tää on Rimmelin myöskin Katie-sarjaa. Mä en tiedä myytiinkö näitä ikinä Suomessa. Tää oli myös tämmönen rusehtava nude. En oo käyttänyt kauheasti. Mutta se on myös hyvä olla tuossa varalla. Ja sitten on mun yksi, minkä mä ostin Italiasta, kun olin siellä käymässä. Niin Yves Saint Laurentin huulipuna. Aivan järkyttävän pehmeä, ihana tämmönen pinkki. Pinkihtävä, ei pinkki. Tuntuu aivan järkyttävän ihanalta huulissa, ja tämä on vissiin ykkössävy. Sitten tietysti tätä näkyy mun videoissa erittäin paljon. Eli siis Grimasin Transparent Powder, ja sen näkeekin, se on vähän kärsinyt jo, koska mä olen käyttänyt sitä niin paljon, plus se on ollut mulla niin paljon mukana. Ja tää on varmaan, olisiko tää parisen vuotta vanha, ja täällä on edelleen aikas paljon tätä. Ja tää Transparent Powder tosiaan maksaa sen 6 euroa muistaakseni, ja tää on ostettu Make It kaupasta Tampereelta, ja niillä on myös verkkokauppa, eli makeit.fi, se oli, löytyy tuolta videon alla olevasta boksista sitten tarkemmat osoitteet. Sitten mennään näihin mun paletteihin. Nämä siveltimet mä selitän sitten myöhemmin, koska tämä on toinen osa tuolla. Mutta nämä mun paletit. Eli siis ensinnäkin tämä paletti on koululta. Ja tätä te ette voi ostaa. Tai no, kyllä te varmasti nämä yksittäiset värit saatte jostain. Mutta tämä on semmoinen paletti, mitä suurin osa teistä tuskin tarvitsee kautta saa kauhean helposti. Eli siis tämä on meidän erikoistehostemaskeeraus opettajan kasaava paletti. Ja täältä löytyy rasvavärejä, eli siis rasvapohjaisia värejä. Ja nämä on tarkoitettu, esimerkiksi nämä kaksi tässä, on tarkoitettu korostukseen ja varjostukseen. Ja sitten tässä on kaikki värit, mitkä sopii hyvin mustelmiin, vanhennuksiin, tummiin silmänalusiin, verenpurkaumiin, semmoisiin vastaaviin, niin mä epäilen vahvasti, että tarvitte näitä värejä, mutta tämmönen paletti on, ja nämä on Kryolanin nappeja. Ja tämä maksoi tosiaan jonkun 25 euroa meidän opiskelija-alennuksella tämä paletti. Mutta tämmöisenä mun tietääkseni tätä ei kai ihan varmasti mahdollista saada. Sitten nämä mun pienemmät paletit. On tää mun Lancomen tämmönen matkakit Absolute Voyage. Mä näin,
että näitä myydään edelleen lentokentillä. Ja tää on Palette de Maguillage Complete Makeup Palette ja ykkönen mini ei ykkönen, mutta Absolute Voyage on mun mielestä tää paketin nimi. Täällä on peili, täällä on luomivärisävyjä ja kahdessa eli rivissä puuteria, huulipunaa, poskipunaa ja sitten täällä on myös semmonen mini tämmönen osasto. Tää on tosi hyvä, mä tykkään tästä noista helmiäisväreistä, mutta muuten mä en oo tätä kauheasti käyttänyt. Sitten tämä minun Naked palettini, eli ykkös Naked paletti Urban Decayltä. Ja tää on ollut mulla kans jonkun parisen vuotta. Ja tää on tosiaan ostettu beautybay.comista. Sitten on tää, mitä mulla kysyttiin yhdessä vaiheessa ihan koko ajan. Ben Nine Pressed Color Palette. Ja tää on Essential Eyeshadow Palette. Joo. Ja tää on tosiaan pelkkiä mattavärejä. Valkoisesta mustaan. Ja sit siinä on välissä niinku lämpimän ruskeet ja kylmän ruskeet. Ja sit tommonen harmaa. Elikkä tuolla on kaikki sävyt sitten. Mutta tosiaan tämä voitin 2011 maskeerauksen SM-kisoista, kun voitin ensimmäisen sijan opiskelijasarjassa, niin mä sain tämän silloin sieltä. Ja mun tietääkseni on yksi verkkokauppa, mistä tätä löytyy, niin kuin semmoiselta, mistä mä oon tilannut kyllä noin mun toiset siveltimet, mutta en tätä. Mutta kuulemma myös tätä myydään siellä ja mä koitan etsiä ja linkata sen myös tonne alaboksiin, jos jotain kiinnostaa. Sitten on nämä mun isommat paletit, eli siis ensimmäisenä voisin ottaa puheeksi tämän. Tämä on mennyt itse asiassa jo vanhaksi. Kyllä luomiväripaletit voivat mennä vanhaksi, mutta se ei meinaa sitä, etteikö niitä voisi käyttää. Eli siis yleensä luomiväripalettien vanheminen tarkoittaa vaan se, että sitä, että niistä tulee semmoisia pölysiä ja niistä katoaa pigmentti niin kuin vuosivuodelta. Tämä meni nyt viime vuonna vanhaksi. Eli tää on Manlyn paletti ja tää on yksi niistä ensimmäisistä paleteista, millä mä oon aloittanut meikkaan. Ja tää on eBaystä tilattu ja mä en tiedä saako näitä enää, mutta tosi moni firma tekee tämmösiä samanlaisia. Ihan samanlaisia. Eri nimillä vaan. Ja nää on tosiaan 120 väriä ja suurin osa helmiäisiä ja glitterisiä ja sitten osa mattaa. Ihan kätevä. Mutta nykyään mä käytän tätä vaan tosi harvoin ja enimmäkseen veden kanssa tai jonkun vastaavan, mikä tekee niistä sitten sit vähän pigmenttisempi. Oho, vähän pamahti. Sitten on tää mun 5th edition 120 color palette, eyeshadow palette siis, ja BH Cosmeticsiltä. Ja tämän mä tilasin, en tilannut, kun siis sain arvioitavaksi silloin, kun lavit.fillä oli vielä myytävänä BH Cosmeticsin paletteja. Nythän niitä ei enää valitettavasti siellä ilmeisesti myydä, mutta BH Cosmeticsille itsellänsä on sivuilla myös näitä myytävänä. Ja tässä on sitten tämmösiä neutraaleja kautta kylmiä ja lämpimiä neutraaleja sävyjä ja sitten siellä on pari riviä tommosia vähän rajumpia sävyjä. Ja tää on lähinnä tarkoitettu tosiaan siihen, että meikkaa semmosia juhlameikkejä, niin tää on aika hyvä vaihtoehto siihen. Ja tämmösiäkin löytyy monelta eri merkiltä. Erinäköisinä tai samoissa sävyissä. Sitten mulla on tässä tämmönen pieni ripsikokoelma. Ei mitään tiettyjä. Ne on vaan jäänyt tähän. Eli siis tässä on ensinnäkin Ardellinen Double Up ripset 201 numero. Ja nämä on tosiaan ostettu Punanaamiosta ja nämä on semmoiset tuplapaksut ja mä käytin niissä mun iso rajausvideossa näitä. En oo kauheasti sen jälkeen vielä kerännyt käyttää, mutta tosiaan ne on tässä tallessa. Sitten mulla on irtotupsuja, joita mä hyvin harvoin tarvin. Nämä on Grimasin ja mä en vaan oo irtotupsuihmisiä. Sitten mulla on täällä Grimasin alaripset. Tämmöiset tosi ohuet. 5,75 €. Ja numero 327, mutta siis nämä on tarkoitettu tosiaan alaripsiksi. Eli nämä oli numero 104, Grimasin ripset. Ja nämä on tämmöiset, mitkä niin kuin tosiaan kasvaa tänne alaspäin. Käytän näitä semmoisissa vähän vahvemmissa fantasiameikeissä. Ne on vaan jäänyt tähän. Sitten
Mä en tiedä, onko täällä mitään tämmönen tyhjä. Kotelo menee roskiin. Parit Seppälän ripset. Ihan vaan hätävaralle. Jos joskus sattuu tarvitseen johonkin, niin voi vaan läntätä. Mutta nykyään mä en oikein pidä näistä Seppälän ripsistä enää. Sitten mä joskus myös käytän näitä vaan säilöön jotain mun vanhoja ripsiyhdistelmiä, mitä mulla on. Niin mä tungen ne vaan tämmöiseen valmiiseen koteloon ja näin edespäin. Ripsien kanssa mulla on tämmöiset Love Your Lips. Niin kuin huulitatuointeja, näissä on molemmissa 3 kappaletta. Ja nää on Tiiltä. Mä sain nää, kun se kävi tuolla Edinburghissa. Ja muistaakseni näissä oli nämä kuviot, mitkä täällä on. Eli siis brittilippu, glitteriä ja sitten tommonen kuvio. Molemmissa samat. Mä en ole vielä uskaltanut kokeilla näitä, koska mä en halua tuulata näitä. Sitten me voitaisiin siirtyä tähän näin. Noniin. Elikkäs nämä kaverit tässä. Eli tää on mun MAC, niin sanottu MAC-kokoelma. Eli ensimmäisenä tästä löytyy tämä MACin, hyvin taas osaan tämän, Mineralized Skin Finish, kulto, puuteri, sävyssä Lightscapade. Tää tulee kestää mulla varmaan ikuisuuden. Sitten mulla on mun ensimmäinen MACin luomiväri, jonka mä sain Mansulta joululahjaksi. Ja tää on sävyssä All That Glitters. Ja sitten tää on tämmönen ihana champagnen sävy taittava ruskea. Tosi hyvät kuvailut, mutta ei sitä sen paremmin osaa kuvailla oikeastaan. Sitten täällä on mun 3, edelleenkin vain 3 huulipunaa, koska ei ole todellakaan varaa ostaa lisää. Elikkä siis tässä on mun ainoat huulipunat. Ja mä olen näitä käyttänyt kiitettävän paljon. Eniten tietysti neutraaleinta. Mutta tässä nämä. Ja siinä on tosiaan tuo Ruby Woo, eli tämä on mattapunainen. Sitten on Pure Zen keskellä, eli siis se tommonen nudehtava pinkki. Ja sitten tämä Rebel sävy, tämä tumman violetti. Sitä käytän enemmän kesällä. Syksyllä. Juman kautta, kun menee tässä sekaisin. Ihania huulipunia, tuoksuu aivan järkyttävän ihanalta ja näin edespäin. Sitten täällä on jäljellä Birds Bees huulirasva. Sitten tässä edessä on mun meikkivoiden Mineralized Skin Finish Moisture SPF 15 Foundation. Ja tää on tosiaan sävyssä NC15. Tosi hyvää, mutta vähän liian kosteeta. Ja mä koitan säästellä tätä, joten en ole nyt käyttänyt tätä. Ja sitten on tämä Fix Plus suihke, joka vie semmoisen tukkosuuden näköisyyden ihosta pois, kautta kiinnittää hitusen meikkiä sitten, kun se on tehty. Sitten täällä on mun uusin jäsen perheeseen. Pahoittelen, se on likainen. Mä oon käyttänyt tätä tänään. Beauty Blender. Tää nyt ei ole MACilta, mutta niin kun se nyt kuuluu tänne minun mikä tää nyt on? Ylpeyshyllyyn. Eli siis Beauty Blender on meikkisieni, mutta tällä saa aivan järkyttävän tasaisen, ohuen, mutta täydellisen meikkipohjan. Eli tää kastellaan sitten tää turpoa ja sitten sitä voi käyttää lyhyesti kerrottuna. Sitten MACin huulterajauskynä, sävyssä Cherry, punainen, sopii ton huulipunan kanssa tietysti. MACin Luster Drops, en ole käyttänyt tätä edelleenkään kauheasti. Tää on tää ruskeampi sävy, tästä löytyy myös semmonen pinkihtävä sävy. Mutta mulla on tää Luster Drops ja tän nimi oli Sun Rush. Sitten täällä on mun 2 MACin meikkivoidetta, toinen on tummempi, toinen on vaaleampi. Tämä on muistaakseni NW25. Joo. Ja tämä toinen NC15, tämä vaaleampi.
Eli siis nämä on aivan mahtavia esimerkiksi kesälle semmoisille ihmisille, joilla iho kiiltelee. Nämä tekee tosi mattapintaisen, on aika paksuhkoja ja tosi peittäviä, mutta niinku aivan järkyttävän hyviä. Ja joo, niin sen takia mä en ole käyttänyt näitä talvella, koska nämä on tosi niinku paksuja ja tosiaan et tarvitse sitä mattapintaisuutta niinkään paljon tässä talvella. Ja sitten tänne jää pohjustusaineet. Eli siis mulla on Mäkin Prep and Prime huulille. Eli siis tää on semmonen tuubi, mitä pistetään huulille ennen kuin pistetään yhtään mitään muuta. Eli tää mitäs pitää sitä niin kuin, huulimeikkiä kauemmin ja myöskin se pitäisi auttaa siinä niin kuin huulten tasaisuudessa, jos on kauhean semmoset röpeliäiset, niin tää pitäis auttaa siinä. Ja sitten täällä on mun kaksi näytepurkkia Mäkin Prep and Primeista, minkä mä sain. Eli täällä on semmonen, missä on hieman keltaisuuden taittoainetta ja sitten ihan normi Prep and Prime. Ja sitten tämä ihastuttava boksimme täällä, mikä on yksi sekamelska. Tämä näin. Elikkä tämä itse tämä boksi, niin tää on ilmeisesti varmaankin joku korulipasto, mutta mä olen ostanut tän tuolta, oliko se nyt Jyskistä? Joo, Valkeakosken Jyskistä silloin, kun mä asuin vielä siellä. Mä käytin tätä aluksi kyllä niin kuin noihin koruihin, mutta sitten mä olin, että fuck it. Mä pistän nää nyt tähän meikkijuttuihin. Eli täällä ekassa mulla on oikeastaan peiteaineita ja sitten pari aurinkopuuteria. L'Orealin, mikä tää on, True Matchin, semmonen tosi vaalea peiteaine, Smashboxin 2, tuommoista valokuvaa, silmien alus, jotain tämmöistä peiteainetta. Ihan hyvää, mutta käytän tätä aika harvoin. Ja sitten mulla on Fit Mein peiteaine, mutta aika tummassa sävyssä. Mä tarvin tätä silloin kesällä yhdelle morsiammelle, siksi mulla se on täällä. Yksi Mäkin tuote, mitä mä en esitellyt, mutta tää on ihan niinku finiitto, sen takia se on täällä. Ja sitten on Lumenen CC-voide, koska tääkin on melkein finiitto. Sitten on Body Shopin aurinkopuuteri ja Fit Mein aurinkopuuteri. Sitten täällä mulla on suurin osa mun pohjustusaineista. Elikkä sieltä löytyy ihan nurkasta Urban Decayn Primer Potion, Eyeshadow Primer Potion. Nää mä aina tilaan tuolta Beauty Baystä, muistaakseni. Sitten on Benefitin Professional, millä pohjustetaan kasvot. Eli sekin on tilattu sieltä lookfantastic.comista. Ja sitten tämä Too Faced Eyeshadow Primer, eikö Shadow Insurance. Vitsi, menee kieli sekaisin ja pää sekaisin. Tämä on kai tilattu kans Beauty Baystä. Glam Bronze, hohtopuuteri, aurinkopuuteri. L'Orealilta ja sitten on Body Shopin hohtopuuteri, aurinkopuuteri. Ei hohtopuuteri pelkästään. Sitten on NYXin Eyeshadow Primer Potion. Tätä sai Pretty.fi:stä. Saa kai vieläkin, mutta mun mielestä ne kai lopettaa Too Facedin myymisen. Tai ainakin joku loppuun myyntijuttu siellä oli justiinsa, tuli sähköpostista. Niin en sano, että nyt saisi enää sieltä, mutta niinku, tätä pitäisi kai vielä saada. Kai ne vielä yksin tuotteita siellä myy. Ja sit täältä multa löytyy tosiaan tommonen meikkivoide, mitä mä en oo ikinä käyttänyt. Se on Week Hair Iconin Matte Wear. Se vaikutti ihan hyvältä kaupassa, mutta en mä sit ikinä käyttänytkään sitä ja se on vähän väärän sävyinenkin. Sit mulla on täällä Benefitin WhatsApp kultavoide. Myöskin ostettu Look Fantasticista. Ja sitten täällä on mun ruskea kajaali, nestemäinen, mitä en ole käyttänyt. Sitten on Permanent Eyeliner Pen. Käytän tosi harvaan, koska se on tosi permanent. Sitten on Laveran tuo rajausväri. Sitten otetaan mun siveltimet. Eli suurin osa näistä mun siveltimistä on Sigmalta. Ja tosiaan nämä, täällä on nämä isommat siveltimet. Mä oon nyt erotellut ne näin, koska ne on ollut mulla tosi paljon käytössä, eikä ne ole ikinä tässä kaikki. Koska mulla täytyy ne olla aika usein itselläni mukana. Sen takia mä en ikinä pidä niitä näin esillä. Mutta jos mä voisin, niin mä pitäisin ne tässä. Elikkä tosiaan Sigmalta on suurin osa näistä siveltimistä. Ekat siveltimet mä tilasin silloin joskus vuosia sitten Sigman omilta sivulta, mutta nykyään se on ihan hiton kallista.
Joten en ole tilannut sieltä enää näitä seuraavia. Eli kaikki mitkä on näitä, mä nyt en myöskään olla näitä näytteleen, koska mulla on kyllä niin kuin mun lemppari Sivellin setti esittely video. Niin kaikki nuo sinivartiset, eli nämä on muistaakseni, oliko se nyt Mrs. Bunny's vai Mr. Bunny's sarjaa. Eli ne on vegaani siveltimiä. Eli ne on kaikki synteettisestä karvasta. Eli niihin ei ole käytetty oikeaa eläinkarvaa. Ja tämä setti, niin mä tilasin sen toiselta sivustolta, missä ei tarvinnut sitten maksaa postareita ollenkaan, mutta oli ne hitusen kalleimpia kuin siellä normisivulla. Mutta se tosiaan menee, se kompensoituu siinä, että ei tarvitse maksaa niin saakelin isoja postareita kuin sieltä Sigman omilta sivuilta. Niin senkin mä linkkaan tonne alas. Mutta tässä on tosiaan mun siveltikokoelmat tällä hetkellä. Sitten me voitais mennä tähän mun matkameikkilaukkuun, mikä mulla on aina mukana. Eli siis tämän kyseisen pussin mä ostin Seppälästä. Tää oli joku 9 €. Eli täällä on mun tekoripsirasia. Ja nää on 136 numero Ardellin ripset. Mulla on ne nyt päässä, niin mä voin näyttää niitä. Sitten mulla on The Body Shopin tämmönen luomiväripaletti, minkä on siitä joulukokoelmasta. Tämmönen. Siinä on peili. Sitten mulla on Hoola Bronzer, mikä on Benefitiltä. Eli tää on mun aurinkopuutari kautta varjostusväri. Ja tämän mä oon ostanut lookfantastic.comilta. Sitten mulla on mun luottomeikkivoide, eli CC-voide Lumenelta. Tää on aivan järkyttävän hyvää, mä käytän tätä joka päivä. Sitten täällä on mun kiinnityspuuteri, eli kivipuuteri. Korjailupuuteri, eli kivipuuteri. Ja tää on Body Shopilta myöskin. Ja tää on semmo 02 All in One Face Base. Sitten täältä löytyy myös Body Shopin poskipuna, sävyssä 03. All in One Cheek Color. Ja tää oli sävyssä Flushed, muistaakseni. Sitten mulla on täällä lisää Body Shopia. Eli mun luottorajausväri nestemäinen Body Shopin Liquid Eyeliner ja sävyssä 01, eli musta. Sitten vielä vähän sen Body Shopia, eli siis täällä on mun kultovoide, mikä on mun uusin hankinta Body Shopilta. Ja tää on tosiaan sävyssä 00. Ja tää on ainoa tämmönen kultovoide tuubimainen, että tää on siinä niiden valovoiteiden kanssa muistaakseni, mutta tässä on semmonen pinkki kääre, niin se tarkoittaa sitä, että se on hohtovoide poskipäille sun muille, ei mikään niinku silmäpusseihin missään nimessä, mutta tää on mun kultovoide ja lemppari tällä hetkellä. Sitten mulla oli muistaakseni vieläkin jotain Body Shopilta täältä. Eli joo, toi sinisyyden peittoaine, eli mä ostin tämänkin nyt vähän aikaa sitten. Tääkin on sävyssä 00. Tää on vaan lyhyempi ja pienempi kuin tämä kultovoide. Tämä on kultovoide, tämä on se sinisyyden peittoaine. Sitten täältä löytyy myös mun peiteaine, mikä on Maybellinin Fit Me, ja tää on sävyssä 15. Tää on ihan järkyttävän hyvä, tykkään tästä erittäin paljon. Sitten mulla on täällä tämän NYXin Mega Shine Lip Gloss-sävyssä Baby Rose. Erittäin vanha, mutta käytän edelleen. Sitten täällä on lumenen peiteaine Red Neutralizer. Ja sitten multa löytyy täältä ripsiväri, joka on Maybellinin Great Lash Very Black-sävy. En oikein tiedä, mitä tykkään siitä. Sitten mulla on täällä pinkki hulli puna, joka on myöskin uusi, ja tämä on Body Shopilta numero 215. Tykkään tosi paljon noista uusista huulipunista. Sitten mulla on täällä L'Orealin geelimäinen eyeliner, jos mun tekeekin mieli tehdä tällä jotain. Ja sit mulla on myös toi Maybellinin Color Tattoo 24H, niin sävyssä On and On Bronze 35. Eli tämmöistä tahnaa. Sitten täältä löytyy jostain syystä punainen huultarajauskynä, vaikka ei mulla ole punaista huulipunaa mukana, mutta tää on Rimmelin Red Dynamite-sävy. Ja sitten on Carmexin huulirasva, joka just tuli Leaf Boxista. Mä nyt yritän käyttää tätä.
Ja sitten mulla löytyy myös musta kynäkajaali, joka on myöskin Rimmeliltä. Ja tääkin on Livboxista itse asiassa. Ja tää on tosi tosi pehmeä. Mä oon tykännyt tästä tosi paljon. Ja sit mulla on mun hajuvesi, eli tää on Katy Perry. Mikä tää oli? Killer Queen. Ja sit täältä muistaakseni vielä löytyy... eli täältä löytyy pinsetit, jotka on Tweezermanin. Toimii edelleen 3 vuotta vanhat. Ja nää on tosi hyvät nuo pinsetit. Ja sit mulla on 2 duo-liimaa, eli mulla on tää läpikuultava, tai kautta semmonen niinku, joo, läpikuultava ja sitten mustaks kuivuva. Ja näitä mä oon ostanut punanaamiosta ja sit mä oon joskus tilannut netistäkin, mutta niinku... Ja sitten, koska me puhutaan meikkikokoelmasta, niin mä halusin laittaa tämänkin siihen. Vaikka periaatteessa te ette voi tätä saada, koska tää on cover-coverin. Ja tää on tosiaan meidän koulun meikkipakki, mutta toki tää on mun. Kun minä olen sitä koulusta maksanut, niin totta kai mä nyt näytän tän teille. Eli tässä ekassa läpässä on tämmönen rasvapohjat ja nämä on keskipaksut. Ja nämä on ihan hirveän näköisiä, koska mä oon tosi käyttänyt näitä koulussa joka ikinen päivä. Ja nämä on tosiaan tarkoitettu semmoiseen, että näitä niinku sekoitellaan keskenään. Eli tässä on 2 punertavaa sävyä ja sitten 2 kellertävää sävyä. Ja sitten täältä löytyy sinisen neutraloija, punaisen neutraloija, peiteaine ja sitten valoaine. Täällä on peili ja sivennyttimet, mitä mä en ole ikinä käyttänyt. Eli täältä löytyy 3 tämmöistä tosi erikoisen sävystä huulikiirtoa. Läpikuultava on jo hyödyllinen, mutta siihen sitten jääkin on tämmöinen tosi hot pink sävy ja sitten on tämmöinen tosi rusehtava. Tosi hyvät vaihtoehdot. Elikkä siis nämä huulisävyt on tosi tosi kätevät. Eli täällä on tämmöinen tumman punainen, tumman ruskea ja vielä tummempi ruskea huuli juttu. Eli tosi tosi käteviä not. Mutta semmoset löytyy. Sitten mulla on täällä taskussa myöskin tämmösiä pohjavalintoja. Eli meillä on 3 eri sävystä meikkivoidetta nestemäistä. Eli nämä on kaikista kevyimmät, mitä tästä pakista löytyy. Ja sitten meillä on myös tämmönen lifting fluid, minkä voi niinku pistää pohjalle. Ne on ihan okei. Aika tosi kevyitä. Ja sitten tästä toisesta taskusta löytyy irtopuuteri, joka on transparent-sävyä. Noin. Sitten mä oon pistänyt tänne Bodyshopin yhden tämmösen lastan, minkä mä löysin. Sitten mä oon myös pistänyt tänne silmien tai luomien pohjustusaineen, mikä on tuolta Makeup Factorylta. Sitten täällä on aivan sysikakat ripsien taivuttimet. Nämä on tämmöiset muoviset tappovälineet, joita joutuu puristamaan ihan hirveän kovaa. Ja nämä on vaan tämmöiset niinku puolikkaat periaatteessa. Ja mä en ikinä näitä käyttänyt, mä kokeilin ja ei niinku tee yhtään mitään. Ja sitten täällä on tämmönen kulmakarva shaveri veitsi, jolla saa kyllä haavan. Ja sitten täältä löytyy ruskea ja tumman ruskea kulma kynä. Ja sitten täältä löytyy myös musta rajauskynä. Ja sitten täältä löytyy musta ja ruskea nestemäinen rajaus. Ja sitten täältä löytyy musta ja ruskea ripsiväri. Ja sitten mä olen tunkenut tänne samaan pakettiin myös meidän samalta merkiltä olevan luomiväri pölytornin. Tää on tosi ihana. Mä tykkään tästä tosi paljon, mutta tän joutuu ostamaan erikseen ja tää oli 40. Ja tää oli tosiaan kanssa koululta. Semmosta löytyy siitä osastosta. Ja sitten tästä keskitaskusta. Täältä ei oikeastaan löydy mitään täältä päälitaskusta. Mä oon tän tyhjentänyt aika hyvin. Täällä on vaan joku kämänen vippa, jossa lukee cover. Sitten mä oon pistänyt tänne valkoisen kynäkajaalin, koska semmoista tästä pakista ei löydy. Ja sitten mä oon jonkun glitterin ottanut kouluun mukaan ja tääkin on joltain ihan muuta merkiltä. Tää oli kai Cinema Secretsin merkiltä. Tää on kanssa jostain voittopaketista joskus silloin 2011 vuonna. Ja sitten aika jäykät pinsetit on täällä mukana. Sitten päästään näihin mun lemppareihin, eli tähän keskiosaan. Ja tästä isommasta löytyy cover-coverin luomiväripaletti.
Ja näistä on suurin osa mattasävyjä. Mutta nämä on aivan järkyttävän pigmenttisiä ja tosi tosi hyviä. Esimerkiksi mä teen mun kisameikin, mikä on tulossa tossa, niin näillä sävyillä, koska niin kun nämä on niin hyviä ja pigmenttisiä. Ja joo, aivan priimoja. Ja sit toki näitä käytetään myös poskipunina, koska täällä ei ole erikseen poskipunapalettia missään. Ja sitten täällä on kaksi tämmöstä. Tämä ensimmäinen on minun, nämä on niinku paksuimmat pohjat, mitä täältä löytyy. Eli nämä on tosi tosi paksut pohjat. Tästä löytyy myös sitten nämä tummemmatkin vaihtoehdot, jos on tarvis. Ja rasvapohjia siis. Ja sitten löytyy huulipunasävyjä. Tää kamera heittää nää kyllä ihan häränpyllylleen, mutta toivottavasti ne nyt mä saan korjattua. No tämmösiä punaisia, ruskeita ja sit yksi pinkki. Eli tämmönen on meidän koulun meikkipakki. Sitten tosiaan päästään taas näihin mun kuuluisiin työkalupakkeihin, mitkä mulla on myös kotona. Eli siis nämä on ostettu Bauhausista. Pistäkää nyt korvanne taakse tämän. Eli Bauhausista ostin nämä joku pari vuotta sitten. En tiedä löytyykö vielä näitä samoja, mutta Bauhausista työkalupakki. Toivottavasti kaikki nyt sai selvää, eikä sitä tarvitse kysyä enää. Eli Bauhausista ostettu molemmat. Enkä tosiaan, en osaa vastata, onko niitä enää siellä olemassa. Toivottavasti kuitenkin jotain saman tyylistä. Ja tämä on mun kauneuspakkini. Ja täältä löytyy edelleen samoja asioita, mitä löytyy siitä mun ensimmäisestäkin pakista. Mutta tänne mä pistän yleensä kaikki ne tavarat, mitä mä en käytä kauhean usein. Tää nyt ei ihan kaikki taas mahdu tähän kuvaruutuun, mutta tää on mun paras putki näin pimeällä. Toi. Elikkä aloitetaan täältä. Täällä löytyy mun harvinaiset Sugar Bellin irtoluomivärit. Ja muutkin irtoluomivärit, glitterit Grimasilta, joku luomiväripaletti, sitten täällä on pari tripsivärit, joku nestemäiset kajalit ja sitten tämmöiset harvinaisemmat rajausvärit, kuten kultaiset, en ole ikinä käyttänyt, tai hyvin harvoin olen käyttänyt. Ja lisää nestemäisiä rajausvärejä, taas lisää paletteja, täällä on Body Shopin joku hajonnut nelikko, Goshin paletti, pari luminen Natural Gold paletti. Sitten on NYXin Jumbo Pencil värejä. Sitten täällä on parit aurinkopuuterit. Iholle tarkoitettu semmonen bronzeri. Sitten on mun entinen varjostusväri kasvoille ja sitten pari luomiväriä. Sitten täällä pohjalla on nämä mun tuplapaletit. Eli nämä on Grimasin ja nämä on kaikki rasvavärejä. Nää tuli, mä ostin nämä siis tämmöisessä yhteispakkauksessa, mitkä nämä tuli tälleen näin. Sitten täältä löytyy myös näitä mun nelikkoja, mitä mä olen kerännyt kautta saanut. Tämmösiä matta- ja helmiäissävyjä. Eli siinä pikaisesti mun eka paketti. Ja sitten tässä on mun toka toi työkalupakki. Eli siis tänne kerään suurin piirtein kaikki mun tehostejutut. Eli siis täältä löytyy esimerkiksi toi Meironin tuhka. Tää on siis ihan mustaa tuhkaa, mutta vaan meikkinä. Sitten löytyy tekoverta. Sitä arpinestettä, sitten on poistoainetta ja sitten täällä on vähän vahaa. Ja sitten täällä on tämmösiä tosi tosi irtoglittereitä, koska mä en käytä näitä vielä harvemmin. Sitten mulla on täällä pari lisäosat. Mulla on esimerkiksi neljät haltijakorvat. Sitten multa löytyy täältä esimerkiksi yhdet tekohampaat, mitä en ole ikinä käyttää. Sitten täältä löytyy tämmöstäkin sientä, millä saa tämmöstä kuvioa. Sitten täältä löytyy kalju, mikä on Kryolanin ostanut koulusta. Sitten multa löytyy Perfect Palette tuolta Buy and Apply sivustolta. Nämä on myös semmosia rasvavärejä. Näillä voi värjätä esimerkiksi tämmösiä lateksi lisäosia tai gelatiini lisäosia. Sitten multa löytyy itse lateksia, maitoa Grimasilta. Sitten mulla löytyy tyhjä tämmönen
Mäkin purkki. Tätä mä käytän yleensä vesisuihkeena, jos mun tarvii. Putsausaineita, lisää putsausaineita. Sitten löytyy vihreitä hiusväriä. Sitten mulla on Spirit Gum, eli siis liimaa lisäosille. Sitten löytyy lisäosien poistoainetta. Sitten mulla on tuolla pohjalla kulmavahaa. Sitten tässä on jotain random rasvavärejä kautta vesivärejä Grimasilta. Tämmösiä harvinaisimpia sävyjä, mitä mä en todellakaan ikinä käytä muuta kuin erikoisjutuissa. Sitten täällä on taas vähän lisää liimaa, mutta vaan Grimasilta. 3D-geeliä. Eli 3D-geeliä, hammaslakkaa. Mun mielestä mulla oli se toinenkin hammaslakkapullo täällä jossain. Mä en vaan löydä täällä. Mutta tää on vaan Grimasin hammaslakka ja tää on vähän erilaista. Toi on musta ja tää on tämmöstä kultaista, tai siis vähän lönnväristähän tää on, kun sitä lampaisin pistää nikotiinia. Ja suurin osa kaikista näistä on joko tilattu Punanaamiosta, tai siis ostettu, en mä tilaa, koska Punanaami on Tampereella. Punanaamiosta ostettu tai sitten Make Itistä ostettu. Ja sitten noi kaikki Kryolanin jutut, eli toi kalju ja sitten toi mastiksi ja toi näin edespäin, niin ne on sitten ostettu taas tuolta meidän koululta. Joo. Siinä oli ne. Viimeinen asia, mikä liittyy ollenkaan tähän mun maskeeraamiseen, on tämä. Ja tämä on tuo airbrush, eli siis kynäruisku. Ja tää on kompressori siihen, eli tämä on se kynäruisku. Täällä on tämmönen piikki. Tähän pistetään maalia tähän kuppiin, mikä tässä on, ja sitten tällä ruiskutellaan. Mä oon tehnyt pari bodypainting-videoa, mutta ne on tosiaan... Mulla on edelleen nämä samat maalit, jotka ei ole hyviä isoihin bodypaintingeihin, eli mulla on vielä se hankinnassa. Ja tässä on tosiaan tämä mun väline. Ja sitten nämä on lähinnä se varmaan, mikä näihin niin kuin teitä eniten kiinnostaisi. Eli mulla on Meironin vartalomaaleja, ja nämä on kaikki vesiliukosia, ja se tekee näistä myös hitusen huonoja, koska nämä vesiliukoset lähtee erittäin nopeasti halkeilleen, jos näitä tekee ison paksun kerroksen, niin heti kun ihminen liikkuu siitä asennosta, mihin se on niin kuin ollut siinä asennossa, kun sitä on tehty, niin se niin kuin lähtee halkeilleen, ja sehän ärsyttää. Sitten näitä löytyy Punanaamiosta, näitä tuubeja. Nämä on ehkä hitusen parempia. Mut mun muistaakseni nääkin on vesiliukosia. Eli nää on Meironin Fantasy Effects. Tämmösiä. Bujaa! Sehän siinä oli. Ette usko. Mulla meni varmaan joku 1,5 tuntia, kun mä kuvasin tän. Toivottavasti video ei ole yhtä pitkä. Ja muuten nää piilulinssit, mitkä mulla on päässä, niin ne on Unixo. Miten se lausutaan, en tiedä, mutta kuitenkin semmoiselta firmalta, ja ne on tosiaan Tii antoi mulle, koska se tilasi jotkut ja sit se sai yhdet ilmaiset päälle, kaupan päälle, mutta näissä ei ole vahvuuksia, joten se ei voi käyttää niitä. Joten minulla on nyt tämmöiset ihanat violetit isot silmät. Toivottavasti ei pelota ihan hirveästi. Joo. Kiitos kun jaksoitte katsoa näin hitsin pitkää videota. Toivottavasti vastasi johonkin teidän kysymyksiinne. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!